tulla tiitteli, se pölyttää siihen paljon. Ei ainakaan täällä varikoalueella näin ketään. Nyt. Se on lakua. Tulee ainakin henkilökunnalle töitä, pitää Vitikainen puskee Pajero maansiirtoreikkaita niinku parhaalla katepillarilla. Kuinkaan monta ei ainakaan ole, kun minikään rata merkkiin, mutta väylän mitä vaan itselleen rakentaa. Ja ensimmäinen kalvo Rinkkokin on tullut tänne, tietystikin vihreä Toyota moottorilla on vääntänyt Sartaanin rikki tuonne nelospätkälle, joten huoltomiehelle siellä todellakin hommia riittää. Mutta tuohan ei todellakaan tarkoita sitä, että kilpailu päättyy hänen osaltaan siihen, vaan mahdollisuus on vielä ajaa todellakin koskettaan samassa pätkässä tämän aikana, jos olla riittää tuolla varikollakin tehtävää.